Joo, miksi minä lähdin tämän laitteiston laittamaan ja tämmöisen laitteiston halusin, niin syy oli siinä, että minä halusin ryhmäkohtaisen ruokinnan eri eläinryhmille, hieholle, nuorelle karjalle, umessaolijoille ja lehmille. Ja sillä lailla, että aperuokintana ja myös entinen navetta pystytään siinä yhteydessä niin kokonaan koneellistamaan ruokinnan osalta, että sinne ei jää mitään muuta töitä mulla itsellä ennen. Eli nyt se on saatu tällä tehtyä sillä lailla, että niille ei tarvitse erilaisia ruokia antaa erikseen, vaan kaikki saadaan sotkettua apemyllyn ja sitä kautta niin jaettua kaikki sinne suoraan. Ainut tietysti lehmillä tulee sitten robotin kautta täydennystä, energiatäydennystä, valkuvaistäydennystä tulee robotin ja kioskin kautta. Ne oli tietysti suurimpia syitä. Sitten yksi tärkeä syy on rehukustannus, että sitä saataisiin vähän pienennettyä. Eli pystytään käyttämään vilja seoksessa, ei sitä tarvitse kierrättää väkirehutehtaihin kautta ja sitä kautta sitten pudottamaan hintoja. Sitten perusvalkuvaista käyttämään rypsiä seassa ja se on halpaa ostoa rypsinä suoraan. Paljon halvempaa mitä sitten kierrättyä tuo se. Laitteisto maksaa itsensä takaisin rehukustannusjäästönä muutamaan vuoteen. Se on minun mielestä aika kova korkoprosentti sille. Toinen tärkeä syy